Niin, mediatutkija Tuomo Mörä, päättääkö media Suomessa, mistä täällä puhutaan, niin kuin Tuomioja väittää? No kyllähän se aika voimakkaalta väitteeltä vaikuttaa, ja jos vertaa vaikkapa Ruotsiin, tuon läheiseen naapurimaahan, miten media käsittelee poliitikkoja siellä, niin siellähän on kuitenkin poliitikot joutunut eroamaan mediakohujen seurauksena, ja Suomessa ei sellaista kyllä ole juurikaan tapahtunut. Niin jos media ei nostaisi keskustelun aiheita ja vaatisi poliitikkoja reagoimaan, niin miten sitten pitäisi toimia? Niin. Olisi aika outo tilanne tämmöisessä länsimaassa, jos media ei olisi aktiivinen politiikan suhteen. Joo. Vielä tuosta äskeisestä, niin Viron patsaskiista oli se aihe, josta sekä Halonen että Tuomioja älähtivät. Onko Venäjä edelleen sellainen aihe, että sitä pitää Suomessa käsitellä vähän niin kuin silkkihansikkain? En mä usko, että Venäjä sinänsä on, mutta Viron tilanne, se, että suomalainen media käsittelee Viroa eri tavalla kuin länsi-eurooppalainen media, niin siinä ei minusta ole mitään ihmeellistä, että ylipäätään Viro on Suomen naapurimaa. Meillä on yhteinen naapurineuvostoliitto, Venäjä anteeksi, niin kyllä tässä kaikkia muitakin asioita käsitellään Viron suhteen eri tavalla Suomessa. Aivan, se on ihan selvää. Tuleeko mieleen, koska viimeksi presidentti on suominut mediaa näin kovasanaisesti kuin nyt? No ilmeisesti se oli Koiviston sopulipuhe, taisi olla vuonna 1987, että en muista, että Ahtisaaren aikaan olisi mitään tämän tyyppistä ollut. Mutta sinänsä minusta on piristävää, että poliitikot taas uskaltavat mediaa kritisoida, koska se pitää keskustelua liikkeessä ja myöskin elikkä ei ole mitään moitittavaa tässä tämänpäiväisessä kritiikissä. Pidätte sitä ihan hyvänä asiana. No, se on piristävää ja ja kuuluu mun mielestä asiaan ja Kiitoksia näistä arvioista. Katsotaan, mitä tuon kohutun patsaan ympärillä tänään on